jumalauta, tähän on kuvannut jo. Hienoa. Oli hieno retki, hei tota, ihan mieletön. Ja jälleen kerran. Ei vaan tullut Flymasterin mukaan, niin ei tiennyt yhtään niinkö korkeutta eikä tota aikaa eikä niinku matkanopeutta, ei tiennyt mistä päin tuulee. Helvetin hienoa oli kyllä, varmaan 500 metrissä. Tota, keskustan päällä, sataman päällä, Mukkula ja tota niin jalkarantaa ja ihan mieletön keli, jumalauta, ihan pläkätyyni, ei yhtään nostoja. Taas oli moottorin lämmöt oli vähän silleen ja tälleen, että joutui vähän niinku puolikaasulla painaan korkeutta, mutta kyllä oli upeeta. Ei muuten kuutta pesää.